Ja ilta on saapunut taloon, ja arvaa mitä muuta saapui mun taloon! Steroids! Fuck yeah! Love them! Alrighty, uusi päivä, uudet kujet! Tänään, nyt on tapahtunut kaiken näköistä tässä. Valmentajan, tää ton diettaajan, nutritionist, ravintosuunnittelijan kanssa, niin mä sanoin silleen vaan, että mä teen näin ite mieluummin. Että, ja hyvissä väleissä niin vähän niin kuin erkanuttiin, mutta sekin vaan sanoi, että no joo, että hän sä haluu oikein valmentaa itsellesi, kun sä haluat itse päättää kaikesta tässä, että mikä hänen rooli on, kun sä et luota tavallaan, että ehkä se on parempi, että sä hoidat itse sitten ton, niin mä luulen, että mulla on vaan parempi fiilis. Jos tässä ei ole ketään muuta säätämässä ja sit, jos mä oon huonossa kunnossa, mä voin vaan syyttää itteni. Elikkä vähän ruokavaliostrategiaa tuun muuttamaan. Mä luultavasti saatan muuttaa vähän treeniin. Mä ehkä jopa saatan tehdä kolmijakoisen ohjelman. Mä teen kolmijakoisella ja mä yritän puskea sitä niin kuin kolme treeniputken lepo. Tai sitten mä pistän kaksi kiertoa putkea ja yhden levon, 6 päivää putkea reinaa, mutta volyymilla enemmän. Ja sitten mä saatan vähän kierrättää sitä, että ehkä yhdessä reenissä mulla on enemmän rintaa, jos mulla on vaikka työntävä, niin mulla on enemmän rintaa, vähemmän olkapäätä ojentajaa. Ja toisessa reenissä mulla on vähemmän rintaa ja sitten enemmän olkapäätä ojentajaa esimerkiksi. Ja toisessa selkäreenissä on vetoja alhaalta, toisessa, tai luultavasti selkäreen pysyy aika samanlaisen. Ehkä ne vetoliikkeet saattaa vähän vaihtaa kulmaa vaan. Ja jalkareenissä kanssa mä tuon ehkä enemmän etupainotteinen, tuon enemmän takapainotteinen, mutta takareisipainotteista haluan, että mä enemmän tässä tarviin. Ja treeneissä varmaan vähän kolmijakoisia, eli tänään tehtäisiin sitten rintaa, olkapäätä ja ojentajia. Ruokavaliossa mä tuun muuttaa sillä, että mä nostan, mulla oli 4 ateriaa nyt, niin mä voitan 5. aterian ja mä teen vikasta ateriasta isoimman. Sitten mä teen viimeksi mun dietillä, että päivän vika ateria oli aina suurin ateria, sain mahan täyteen, menin kyllä sinä nukkumaan, pitkä paastotila kuitenkin. Kun sä nukut, sä palaudut, silloin siellä pitäisi olla sitä ravintomateriaalia, just niin kuin rakennusmateriaalia palautumiseen. Ja se mä otan lohen takaisin, mä otan aina lohta iltapalalla. Niin lohta ja jonakin päivänä sitten grillataan. Eli jos ei ole lohta, niin mä syön lihaa, punaista lihaa enemmän. Ja se on sitten kanssa kiva, että tos, kun tulee noita suomalaisia nyt ensi viikolla, niin pystyn sitten vaikka grillailla ja häämään niiden kanssa, vaikka mä dietillä, niin pystyn sitten syödä sieltä sitten. Ja aineessa muututaan kanssa, että mä haluan olla Nandrolone tähän asti vielä, se olisi halua, että mä pidän Nandrolone-kisoihin asti, mitä mä en vaan niin voi ymmärtää. Niistä mä tuun tekemään muutoksia, mutta noista roinajutuista, niin niistä keskustellaan tuolla Patreonin puolella täysmittaisissa jaksoissa, että sinne mä laitan sitten enemmän noita roinakuureja ja ehkä Patreonissa meillä on vähän enemmän matskua niin kuin sarjassa, niin kuin just treenaa, vaikka se näkyy enemmän sarjoja, vähän enemmän liikkeitä, vähän enemmän poserauksia. Jos sitä treeniosuus nimenomaan kiinnostaa, niin Patreonissa löytyy enemmän siihen sitten kaikkea ylimääräistä kuvailua, mitä kanssa toki toteutetaan pitkin päivää, niin niitä löytyy tuolla Patreon. Eli täällä Tuven puolella on vähän lyhyempiä jaksoja ja Patreonin puolella sitten niin kuin täysmittaiset jaksot. Kardion mä myöskin nostin 40–60 minuuttiin aamuisin ja saatan jossain vaiheessa ottaa sitten tokan kardion vielä ennen iltapalaa, mutta en vielä. Ja idän tässä olisi nyt kanssa se, että me vähän reenaillaan, posetellaan ja pääsette, niin kuin tässä on joka jakson mukana, aina kun mä reenaan, niin päästä vaan katselle kuntoon, miten se muuttuu, miten tämä prosessi menee tuonne kisoihin. Eikä siinä mielessä tulee olla siistiä, että niin näette sitä kehoa, miten se keho muuttuu koko ajan, miten mä voin, miten mun energiat muuttuu. Ja sen kaltaista settiä. Meille tuli nyt tuulettimet. Yksi tuuletin pitää kovaa meteliä, sen pitää hankkia pari nippusirrettä, niin se pitää vähemmän meteliä. Ja niistä pitää laittaa varmaan vähän hiljemmalle, että ne kuuluu niin kovaa ääntä. Koska nyt jos mä laitan ne päälle, niin täällä on aikamoinen meteli. Mikrofoni ei ota kaikkea sitä mölyä kuitenkaan, ja mulla tulee olla paremmat mikrofonit. Mä ajattelin, että mä saan sen rahaa sillä, että mä en laita ilmastointia, vaan mä hommat tuulettimet. Mutta ehkä ilmastointilaite tulee sitten,
kuitenkin käyttöön tässä jossain vaiheessa. Se pitää olla vain niin helvetin tehokas ilmastotallit, kun tämä ei mitenkään umpinainen tila, niin 2000 euroa nopeasti maksaa se laite, niin perässä ihan auki. Niin paljon kuluja ja menoja ja kaikkea tässä rakennella, niin mä ajattelin, että jostain mä haluan nipistää. Mä ajattelin, että on kiiras tuli, niin täällä on hyvä olla kuuma. Eli ja mä oon vähän kotottunut jo treenaa tässä lämmössä, mutta on niitä päiviä vaan, niin kuin ollaan aikaisemmin puhuttu, että on vaan yksinkertaisesti liian kuuma, että pystyisi toteuttamaan treeniä optimaalisesti, niin ne on vähän huonoja päiviä. Niin sitä varten sitten on nuo tuulettimet, että pystyy tehdä sen koko treenin, että ei siinä mitään järkeä, jos se sun treenaaminen loppuu siihen, että sä niin kuin läpimärkä hiestä ja elektrolyytit hikotu pihalle ja näin. Ei ole niin tehokas treeni. Jos treeni on tehottomampi, se auttamatta vaikuttaa se lihaskasvuun myöskin. Yksi hauska juttu, tässä kun nämä brassityöntekijät aina ollut, niin ihan uskomaton, niin kuin, että mun mielestä tällä ainakin suomalaisella työmoraalilla, jos mä tulisin tekemään hommi, niin asennan ikkunat tai tuulettimet tai mitä ikinä asiakkaalle, niin sen työn jälkeen, eikö siinä siivota jäljet, niin kun sä otat sun roskat. Täällä vaan jos on joku nippusidepaketti auki, pahvipaketti, niin se vaan jää tuohon lattialle. Tää lattia on ihan täynnä, siis tää on ihan tämmöistä jotain niin kuin sähköjohtoja ja roskaa ja ihan semmoisia, minkä päälle, että se voi edes astua, jotain pultteja jätetty tänne. Tämä brasilainen kulttuuri, mennään myös taitaan matalin. Tämä on just se, mikä on pakko. ei vaan voi käsittää. Mä itse haluan tehdä aina työni niin hyvin kuin vaan voin. Et jos mä teen jotain, mä teen sen kunnolla aina. Töissä pitää tehdä aina asiat hyvin, niin mä en vaan jotenkin. Ei. No, eipä siinä. Lähdetään tekemään rintaa, mulla on aika selvä plääni. Mä haluaisin mahdollisesti kokeilla tuossa tuollaista. Katohan ne unohti paitansakin tänne, nuo sähkärit. Tuossa rapinat. No, mut ideana on, mä haluaisin kokeilla tuossa mun punneruslaitteessa. Mä en ikinä tehnyt rintaa siinä. Katsotaan, jos mä saan sen viritettyä se jotenkin kivasti, että mä saataisiin tehtyä lopussa pari sarjaa. Ehkä mä löydetään uusi liike. Tai ehkä mä rikon rintalihaksen, niin se olisi sitten hyvä kokeilu. Who knows? Mutta fiilis on hyvä. Mä oon rauhallisempi, vähemmän stressiä nyt, kun itse päättää näistä asioista ja ei ole kukaan säätämässä siinä nyt. Niin, toivottavasti mä kerkeen kuntoon. Niin kuin sinne ekoihin kisoihin mä en tuu ole mitenkään niin nätissä kunnossa. Se vaan on se karu fakta, että sen pitää hakea se qualification. Arnoldihan mulla olisi 10 viikkoa, yli 10 viikkoa, niin sinne mä kyllä, jos ei tule vastoinkäymisiin, niin ei pitäisi ole mitään ongelmaa, että ei tässä niin paljon rasvaa ole. Että tässä on vähän tuommoinen ihminen niin kuin kova nestehöttöpinta, ja mä luulen, että se voi olla sitä nandrolonea vai estrogeenia ja noita, että niin vaihtuu tuossa ja vähän säätää ruokavalioa ja näin, ja pysyy mieli rennompana, ja suomalaiset tyypit tulee tänne auttamaan ja vähentää multa työtaakkaa, mä pysyn nukkuu enemmän ja näin, niin mä luulen, että parissa viikossa tämä saattaa kuivua tosi paljon, ja sitten on edelleen niin 3 viikkoa kisoihin, tai ekaan kisaan, niin katsotaan vähän, miten menee, mutta jos se nyt vaikka näyttää siltä, että ei vaan näytä millään hyvältä, niin sitten mä vaikka skippaan noi kisat ja katon vaikka jotain kuukauden verran vielä pidempään jotain kisoja, mennäänkin toisiin kisoihin sitten tai jotain. Et tässä voi itse päättää, miten nämä tekee. Tämä Brasilissa on yksi kilpailu koko ajan. Niin. Miksi mä kisaan nytten? No sen takia, kun mulla on niin paljon noita kisaajia tuolla syksyllä Suomen Kehorakennusliiton kilpailussa, on niin monta kisaajia mulla nytten, niin mä haluan sen ajan antaa mun valmennettaville. Mä keskityn heihin, en omiin juttuihin. Jos mä oon itse just kisadietin, niin mä oon vähän silleen, niin mä en halua, että me kisataan saman aikaan mun valmennettavien kanssa. Niin siksi mä kisaan nyt itse. Että mä pystyn sitten fokusoitua enemmän ja tälleen. Mutta pidemmättä puhetta, lähdetään tekemään rintaa. Tänään treenin jälkeen olisi sitten vielä tiedossa sellainen, että pitäisi käydä muuttaa toimisto. Eli mun toimisto muuttuu sinne kommuuniasuntoon. Melissa lähtee tänään ajahuaskaretriitille. Mä lähden perässä huomenna, eli huomenna mä menen ajahuaskaan käymään. Eli tässä on paljon asioita, mitä täytyy tehdä. Aamusta iltaan mennä. Mutta eipä siinä. Ensi viikolla varmaan alkaa helpottaa, tai ehkä ihan heti ensi viikolla vielä, mutta pari viikon päästä alkaa varmasti helpottaa asioiden kanssa, kun täällä on apukäsiä sitten ja enemmän energiaa. Niin eipä siinä. Eikö haluta treenaamaan? Yeah. Eli me tehdään incline flyssa ja taljassa.
tosi hyvä aloitus. Yksi lämmittely jo alla. Nostaan pyramiidina ylöspäin. Keskitytään sen supistukseen. Unohdetaan se vitun venytys. Me ei mennä salille venyttämään lihaksia kuormaa vastaan. Me mennään supistamaan lihaksia kuormaa vastaan. Toi on jännä muuten. Mulla kävi sillä, että tossa viime rakennuskaudella mä edelleen sen rintaa vähiten. Mut se otti isomman kehityksen. Se niinku muutti muodon, mutta se Melissa sanoi mulle kans, että vitsi sun rinta, se on niinku erinäköinen nykyään. Se niinku on kaiken... Se otti sellainen tietynlainen paksuus vaan yhtäkkiä. Ja se mä katson alaspäin tälleen, niin se näyttää... Esimerkiksi ennen mä näin mun nännin. Ja mä katson tälleen, niin mä näin mun nänni. Mä en näe mun nänne enää. Ja se on tullut niinku blop, kudosta päälle. Mä en niinku... Jos mä katson, mä saan just niinku näin niinku semmosen pienen semmosen nöpöttimen. Mut joutuu jättää niinku loppunänni vähän niinku mielikuvituksen varaan kuitenkin. Et sen verran dramaattisesti mulla on linnusulka täällä, bullersulka. Mutta sen verran dramaattisesti niinku fysiikka muuttunut. IGF, yeah! Niin hauska. Kaikista vähiten tein rintaa ja se otti niinku semmoisen, että ehkä siinä on se, että se rinta sai eniten lepoa. Milloin se edes kasvaa, kun se lepää. Jos reenat liikaa, niin se kerkee palautua. Ehkä siinä on jotain tämmöistä. Jeppistä. Sitten tokasarja enemmän painoa. Jeppistä. Eipä mitään. Helppunakki. Feeling good on a Sunday. Yeah, motherfucker. Rintapumppi. Sitä ei kyllä moni asia et voita. Se on kyllä... Sieltä se lähtee tulee. Aika flätti on vielä. Eli nyt mä haluaisin vähän niinku tankata ja täyttää itteeni. En paljon osi mitenkään mitään puhuta mistään possuruoasta, mut siis hiilariin sillä, että se vähän palautuisi, saisi tässä kovia reenejä tehtyä. Ja saa sen niinku uuden balanssin sinne uuden ruoaa. Mut koska mulla on huomenna ajahuaska-seremonia, niin mä luultavasti en treenaa huomenna. Mä teen kardion. Niin huomenna tulos nälkäpäivä. Joten... Mä tankkaan varmasti yli huomenna, mutta se pitää olla niin kuin aika rasvaton tankkaus. Katsotaan vähän. Ehkä me vähän kuvaillaan. Mitä tää ajahuaska-seremoni liittyy tähän siis... Mä tuun olemaan... ehkä 9-10-12 tuntia syömättä. Mulla on tää ripuli, mä puhistaudun, saattaa lentää oksennus. Eli kaikki katos. Kuivun. Kroppa tulee näitä hyvällä sen jälkeen. Mutta sen jälkeen mun täytyy täyttää lihaksi. Mä haluan vetää itteni ruman näköiseksi. Eli mä haluan ottaa hyödyn siitä, että mä oon kuivahtanut. Ja sit mä vaan tankkaan nätiksen. Ja palaan treenien pariin pumppailemaan. Nice. Vikasarja otetaan droppi sitten. Heitään sen vähän dropsarjaa sekaan. Mulla on 5 levyä, niin mä droppaan sen 3. Drop-sarjassa tulee kuitenkin ainakin pieni rest-pause samalla, eli kun droppas syöllu sun puolesta nopeasti. Niin jos miettii kumman sitten dropin vaan rest-pause, niin mieti se, että paljon sun menee aikaa siihen
painon pudottamisen jo. Kova juttu muuten, en tiedä, että ei kiikkikokeilu, mutta jalkaprässissä dropsari on aika raaka. On tullut tehty 15 toistoa failureja niin kuin ekaksi. Ihan paskaksi, sitten puolet pois. Uusi. Siinä voi vaikka minuutin lepää, mutta jos niinku siinä pudottamisessa, niinku, mutta se on semmoinen, niinku, mitä niinku ällikällä lyöty oikeasti sitten. Se on vitu. Siinä pitää olla kaksi avustajaa, ja ne avustajat rykkäsee ne levyt sit pois, kun sä haukot happea ja koetat saada itse takaisin tajuihin, mutta se on kyllä niinku sit raakaa menoa. Vähän vuotaa katosta vettä, tuolla joku pieni reikä. En tiedä näkyykö. Tossa on siellä pieni tommonen lätäkkö hyviä. Oh, Spritey. Sit lähdetään pumppaa tota ylärintaa vielä. Tää se droppi tähän ja sitten me päästäänkin punnauksen pariin. Yeah, buddy. Eipä mitään. Se finisher. Ei tarvitse enää. Sitten työntämä. Finopenkki Smithissä. Nyt kun rinta esivästytty flyssä, ei tarvitse niin paljon painoa. Ja mä otin jo yhden lämpösairin tuolla 70. Nyt siinä on 110 kiloa. Ja katsotaan miltä tuntuu. Tää pitäisi olla vielä tunnustelu. Mut voi olla, että toi väsytti jo moniin paljon. Ja tää tuntuu jo reinipainoisin, mä teen sarjan täällä. Vähän lennosta mennään. Ei satu mihinkään, että se on kiva. Et tuntuu niinku, kaikki nivelet ja jänteet tuntuu hyvälle. Et ei tarvi oikeastaan sen niinku faroa, mulla oli se ojentaja juttu tuossa, mutta siihenkin mä luotan jo aika hyvin nyt. Että. Jeppistä lämpöksi meni. Heitetään 10 kiloa per puoli. Ollaan 130 sarja. Tää voi yllättää tää paino. Vapaalla tangolla olisi kiva päästä punnertaa. Mä en oo punnertanut vapaalla siis vinopenkkiä vuosiin. Vaatii niinku vahvan reenikaverin. Melissa ei pystynyt auttaa tarpeeksi. Ja kyllä me tehtiin se joskus Espanja, joskus Brasiliassa ollaan tehty kyllä, mutta jotta mä voin ottaa sit kaiken irti, niin se on vaan parempi jopa olla siinä vaiheessa mitti, mutta katsotaan nyt, jos tässä pystyy jotain reenikavereita tänne, niin voisi ottaa ohjelmaa sitten. Sitten lähdetään ahertamaan. Jeppistä. Okei, ihan hyvä. Ihan hyvä. Hei, se tuntuu näppärälle. Otetaan vitoset pois. Eli tiputetaan 120. Ja tehdään siellä seuraava sarja. Okei. Yksi raskas sarja vielä tällä. Jeppistä. Feeling good. Hei, pitäisikö meidän kokeilla sitten uutta laitetta, tai ei se uusi laite, mutta uutta liikettä, minkä mä kekkäsin.
vähän liian leveä tää. Muuten mun mielestä kyllä. Okei. Okay. Se on 40 kilo per käsi. Niin tota. Hop. Okei. Okei. Kyllä se siellä jotain tekee. Alrighty. Hakattiin pari sarjaa tuota rintajuttua ja sitten siirrytään olkapäiden pariin. Koska nyt on kolmijakoinen tai työntävät juttu tänään, niin me tehdään sivu- ja etuolkapäätä. Ja me tehdään vain yksi komboliike, eli me tehdään vipareita kevyellä painolla aluksi istuen. Haluaisin tehdä viparikonetta, mutta kun mä kuvaan, mä jaksan sieltä kameraa, niin mä teen kompromissin, että intensiivisuus pysyy ja se vaihto pysyy nopeampana, niin mä teen molemmat istuen. Mulla on 10 kilon käsipainot vipareihin ja pystypunnerukseen, sitten sen jälkeen superina, niin mulla on toiset 20 tuossa sitten. Idea on osoittaa sitä noin 12 toistoa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eka sarja menee paljon kevyemmin luonnollisesti kuin viimeinen. Oh yeah. Ei tarvitse vaihtaa painoa, seuraava alkaa tuntumaan. Yeah. Näitä hakataan 3 sarjaa. Tuosta tulee olkapäälle rinnassa ja me tehdään sitten itse asiassa ojentajille tänään myös rintaa ja ojentajaa, rintaa ja etuolkapäätä aktivoivia ojentajaliikkeitä. Ja me tullaan vielä tekemään tälleen, että se on kiva puoli tässä, kun tekee työntäviä, niin voi tehdä esimerkiksi kapeita penkkiä, dippejä, etuviparit on aika hauska, siinä aktivoitu rinta ja etuolkapää. Ja monenlaisia muita variaatio punnerusjuttuja, niin varataan ojentajalle ihan kevyt pumppi vaan pohjalle ja sitten tähän ranskalainen punnerus superina se punnerus tankoon vasten ja loppuu varmaan niitä dippejä, koetaan olla rikkomatta itsemme tällä kertaa. Sitten olisi varmaan taas aika mennä. Yes. Alrighty. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133,
Feeling good. Oh yeah. Viimeinen, kolmas sarja. Samalla painolla mennään. Jep. Mm.
Haha. Hopp. Sitten. Hopp. Sitä. Pumppi päälle. Mä nouks. Okei, hyvä. Oho. Se hyytyy. Sit ojentajan pari. Sitten tää lämmittely. Eristysjuttu ojentajille ekaks. Se mennään niiden moninivellikkeelle pari. Että... Ihan hauska. Tämä on pieni hojentaja, pumppailu. Itse lemppari on kyllä puustajan tangolla. Mutta tehdään sit ranskis ja sit dippi. Sit vähän posettelua ja sitten muuttohommia. Ei ole hirveän iso muutto. Ja mulla pitäisi olla muuttomies siinä apuna. Mutta joo, kone pitää irrottaa ja kasaa sitten uudessa paikassa ja toivottavasti ei mene mitään rikki. Mutta työympäristö muuttuu, eli siinä mielessä kiva. Mä luulen, että mä sain intoa edittämiseen ja töiden tekemiseen, kun mä oikein tykkään tuosta nykyisestä toimistosta, että siellä vähän haisee ja se oli ihan pieni, se on kaikki levällään. Niin. Sitten siellä on sohva. Mä voin mennä löhömään, räplää puhelinta välillä. Ja nyt kun mä menen toimistolle, mä vaan hakkaan tietokonetta non-stoppina. Mutta sitten toimistolla on sitten, tai uudella toimistolla on telkkarit, sun muut keittiöt, niin pystyn vaikka valmistamaan ruoan siellä, ettei tarvitse tulla aina välillä kotiin syömään vaan. Tai ottaa kotota ruokia, että voit mennä kaupan kautta toimistolle ja preppaa siellä ruoan. Eikä lähdetä tekemään tokaa sarjaa. Tää supersarjan pari. Tää on kova. Tätä mä oon tehnyt vuosikaudet. Sitten superin punnerukset. Rintaa vaan tankoon asti ja kapealla. Kynnysopäätä kylkiä. Sitten kun ei tullut täyttä toistoa, niin yksi ylöspäin pari toistoa lisää. Yksi ylös ja lisää toistoja. Se on siinä. Ranskisten jälkeen viimeistellään tällä dipillä ja nyt mulla on nää korokkeet alla, että mä en tuolta pohjasta ota. Okei. Sitten pieni etukeno ja ok, otetaan rintaa mukaan. Näitä kaksaria tää loppuu. Alrighty. Nyt se pyöräys on tullut takaisin. Mistä mä kiduin silloin pari jaksoa sitten, kun on tehnyt itse asiat. Eikö ole pikkusen paremmin näköinen? Mitä olette mieltä? Eikö tuo rinta on paljon pyörempi, käsi on paljon pyörempi, ojentaja on paljon pyörempi. Kannattaa vaan kuunnella itseä mieluummin, kun tiedän tämän kehon. Tehdään tästä hyvää.
pari selkää. No niin, suoraan treeniltä joutui lähteä muuttamaan. Kerkesin kuitenkin syödä tuossa. Ja tähän tulee meidän Test Original Headquarters. Saatiin kaikki kamat tähän nyt. Tuossa on yksi makkari, tuossa on toinen makkari. Keittiö, sitten sen takana yksi makkari. Vessa, sitten tuollainen isompi keittiö, joka ei niin puhas. Ja tuollainen kodinhoitovarastohuone. Ja sitten paljon neliöitä sai tähän, mutta ei missään prima, missään ihmeellisessä kunnossa. Nyt että tämmöset pikkumakkarit, sängyt, vaatekaapit justiinsa siellä. Ei mitään sen kummallisempia juttuja. Pitää laitella tällä asioita kuntoon. Internetti pitää käydä siirtämässä. Tuolla on vessa, tuolla on yksi makkari ja sitten tuolla on vielä tuollainen jonkin verran neliötä. Mutta tänne tulee sitten meidän uusi. Me kutsutaan tätä kommuunialu-asunnoksi. Niin tänne alkaa tulla nyt pikkuhiljaa suomalaisia sitten seikkailemaan. Varmasti tuutte näkee paljon materiaalia ja kontenttia täältä, kun perseellä ja pidetään peli-iltoja ja kaiken näköistä hauskaa tulla touhuilla. Mutta joo, tässä oli tämmönen jakso. Ja ollut pitkä päivä. Melu lähtee tässä sitten Florianopolikseen bussilla. Ja ilta on saapunut taloon. Ja arvaa mitä muuta saapui mun taloon! Steroids! Fuck yeah! Love them! Joulu on taas, joulu on taas! Testolomitus! Oh my gosh. Erik. Primo Bolani. Mutta käytiin noin kuuriutut läpi tuossa Patreonin puolella täysmittaisessa jaksossa. Jeppistä. Sitten iltapalat syöty. En jakson tehdä lohta niin kuin arvoin. Mä grillasin tuossa punaista lihaa. Ja hiilaritta mennään sitten tää ateria tuossa iltapalaa. Mä tuun laittaa tän bataatti ranskalaiset, mutta mä vähän vedättelen tässä vielä ja sit mä alan täyttää ehkä. Mä tunnustelen miltä keho tykkää, mutta mä oon pitänyt itse oikeasti pahassa nälässä tässä koko päivän. Että ja sit on olla touhuttu se muutto tuossa, niin tuli kulutettuakin aika paljon. Mutta en tiedä, tuntuu vaan, että mun mieli on paljon rennompi ja rauhallisempi nyt, kun itse on vastuussa kaikesta ja voi itse säätää ja katsoa ja tuntea. Okei, mä tarvin tätä, mä pystyn kiristämään, mun pitää vähän täyttää näin, niin mennä sen mukaan ja oikeasti analysoida sitä kuntoa sitten peilistä. Ja koittaa pitää pää sitten kasassa, koska tosi monesti alkaa vähän lahoa pää ja mieli alkaa tekemään temppuja, kun sulla oikeasti tekee mieli syödä. Hei, pitäisikö mun vähän tankaa vähän, Mutta mä oon toiminut ton suhteen tosi hyvin. Viime dietillä mä en tankannut. Mä oon vaan tankannut. Mä saatan joskus ottaa vähän enemmän riisiä vaan ja niin kuin annokseen. Okei, mä otan 50 grammaa lisää riisiä nyt tänään kahteen annokseen. Ja koitan nukkua päiväunet, että mä niin kuin palaudun. Että semmosia tankkauksia mä tein tyyliin viimeksi. Mutta joo, eipä siinä. Huomenna varmaan aikainen herätys ja koitan tehdä vähän töitä. Ja sitten katsoin, jos mä lähden sen ajanhuoskaan. Joo, hei, mennään kyllä sitten iltasadun pariin. Iltasatu. Okei. Kokeillaan. Kokeillaan tämmöstä satua sitten. Elikkä 80-vuotias vanha rouva meni perinteisesti sunnuntaina kirkkoon. Eräänä sunnuntaina hän istui kirkon taimille penkeille, koska kirkossa oli paljon ruuhkaa. Rouvalla oli huono kuulo, eikä hän täysin kuullut, mitä pappi sanoi. Loppusaarnaksen yhteydessä pappi sanoi kovaan ääneen, kaikki ihmiset, jotka ovat
olette tehneet viime viikolla aviorikoksen, nouskaa seisomaan, niin Jumala armahtaa teidät. Mummo ei kuullut, mitä pappi sanoi. Joten hän kysyi pieneltä pojalta, joka istui siinä edessä etupenkillä, että hei, mitä pappi sanoi? Ja tähän pieni poika sitten virne naamalla vastasi. Pappi kysyi, jos joku haluaa kurkkupastillen, niin nouskoon seisomaan. No, mummollahan teki mieli kurkkupastille, joten hän nousi seisomaan. Ja pappi kauhuissaan katsoi mummoa. Herran isä, tuossa iässä vielä. Johon mummo sitten vastasi. Kuule, se että mulla ei ole hampaita, ei tarkoita, ettäkö mä joskus haluaisi pyöritellä jotain kovaa pitkin mun poskia. Hyvää yötä.